Tervemmin ja tervetuloa tekniikkaluolaan. No nyt tuli Microsoftilta niin jännää, että oikein jännää. Ja katsotaan sitä nyt sitten vähän lisää. Microsoft julkisti uusia Surface-sarjan laitteita. Siellä tuli muun muassa uudet Surface 3-läppärit, 13-tuumainen ja 15-tuumainen. Sitten tuli tablettiosastolta Surface Pro 7 ja Pro X. Tai 10, en tiedä kumpi, se on todennäköisesti X, mutta joka tapauksessa. Ne julkistettiin nyt ja ne on tulossa nyt lähiaikoina myyntiin. Mutta sitten se, mikä pommi sinne loppuun oli jätetty. Eli nyt ensi vuoden lopulla, mutta joka tapauksessa on tulossa 2 taittuvanäyttöistä Surface-laitetta. Siinä on tämmönen 360 sarana Windows 10 X-käyttöjärjestelmä ja sieltä alta sitten taittuu tämmöinen näppäimistö ja sitten osa siitä toisesta kosketusnäytöstä muuttuu vaikka trackpadiksi tai touchbariksi, mitenkään nyt sitten sitä halutaan käyttää. Tää jo näytti äärettömän hyvältä, mutta sitten oikeastaan se kunnon... Joo. Kuulitte juuri, kun tein tuollaisen efektin. Mutta joka tapauksessa se suurempi, tai ainakin omasta mielestä, mistä mä olin enemmän hypeissani, eli toi Surface Duo. Eli siis käytännössä Windowsin tai Microsoftin oma älypuhelin, taittuva näyttöinen älypuhelin. No tää on siinä mielessä, taittuva näyttöinen ehkä vähän väärä sana, koska siinä on 2 näyttöä, jotka taittuu. Eli siinä on kans 360-sarja niin kuin tuossa Surface Duossa. Siinä on 5,6-tuumaiset näytöt molemmin puolin. Suhteellisen jykevät reunukset ylhäällä ja alhaalla. Se on Android-pohjainen. Eli nyt sitten Google ja Microsoft on tehnyt yhteistyötä. Eli Android-käyttöjärjestelmä Microsoftin esiasennussovelluksilla. Toki Play-kaupasta sitten saat sinne ne sovellukset, mitä haluat. Että hirveästi tästä nyt ei speksejä ole tiedossa, mutta se mitä tuossa nyt tuota video katselin, niin näytti ihan äärettömän hyvältä. Musta on jotenkin hieno nähdä nyt, aina ennen on ajatellut, että Apple tekee ne innovaatiot. Apple on se innovaatioiden edelläkulkija ja Microsoft on sitten tämmönen tylsä ohjelmistoyhtiö. Mutta nyt kun sieltä tulee rautaa pihalle ja muuta, niin tuntuu, että on vähän kääntynyt ylösalaisen. Apple on nyt se, joka vähän himmailee, kulkee siellä taustalla, ottaa vähän varman päälle. Ja taas Microsoftilta tulee enemmän tämmöisiä innovaatioita, niin kuin nyt tämä Duo. Okei. On tämmöistä rakennetta nähty jo ennenkin, eli ei tämä siinä mielessä mikään käänteentekevä juttu ole. Mutta käytännössä siitä lähtien, kun Windows Phoneille ja Lumia-puhelimille kävi miten kävi, niin on odotettu, tai ainakin minä olen odottanut, että koska Microsoft tulee älypuhelinmarkkinoille. Ja nyt näyttää siltä hyvin vahvasti, että ne olisi tulossa. Okei, ne ei ehkä sitä välttämättä halua ihan älypuhelimissa kutsua. Kämmen tietokoneälypuhelin, no Surface-laite, niin... Se kuitenkin se vaikuttaa ihan äärettömän siistiltä. Siis jotenkin tuo muotokieli ja muut. Okei, en tiedä onko se kauhean näppärä taskussa. Mut kuitenkin erittäin hienoa, että tämmösiä innovaatioita tehdään. Siinä oikeastaan meikäläisen mietteet näistä laitteista. Pistä tuohon alas kommenttia, mitä mieltä itse. Rupeeko tuleen taittuvanäyttöisiä laitteita jo liikaa ylipäätään markkinoille? Onko niille markkinoita? Vai mennäänkö perinteisellä? Jos tykkäsit, heitä yläpeukku ja laita kanava tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.